Okei, moikka kaikille! Täällä on taas ja tänään me järjestetään kaikki mun kepparitavarat. Koska niitä on paljon, niin me järjestetään ne tänne kepparialueelta, missä on kaikki mun kepparit. Vansku, Elli, Saruska ja Cindy. Ja me nyt järjestetään kaikki nämä harjat ja tällaiset, joten mennään suoraan videoon. Okei, eka juttu mitä tästä tulee on nää tietenkin tarhariimut. Jup. Mulla on näitä vasta 2. Koska mä en ollut jaksanut tehdä vielä enempää. Elikkä nää 2. Mä ajattelin, että nää vois mennä tohon, noin kun tässä on tollanen. Niin laitetaan nää tänne. Näin. Näin, eiks toi aika hyvä? Mun mielestä se on la perfecto. Okei, seuraavaksi mitä tässä on nää loimet. Mä ajattelin, että yksi voisi mennä tähän. Ja sitten toinen voisi mennä tuohon. Joten joo. Okei, siis niin mä laitan nyt mun kameran tähän näin. Että mä saan kuvattua tän paremmin. Nyt noita kaikkia keppareita ei vaan näy. Koska tää on sellaisessa kuvakulmassa, mutta kyllä te näette, kun mä järjestän noita tavarat tuolta. Joten, juu. Okei, eli seuraava juttu, mitä tässä on sininen harja ja pinkkiharja. No siis tällaisia heppahulluharjoja, joten ne menee tänne. Ette nyt varmaan kovin kunnolla näe, mutta siis tonne. Ja sitten sinne myös menee kavikokku. Tän näköinen. Niin tää myös menee sinne. Ja sitten tässä on suitset itse tehdyt. Joten ne vois mennä roikkumaan varmaan tänne kans. Sitten mulla on nää loimet. Tän näköinen loimi. Joo. Itse tehty. Se vois mennä tohon. Noin. Ja sitten on myös toinen loimi. Tän näköinen. Ja tää vois mennä tähän näin. Tonne. Sitten mulla on näitä riimuja. 2 vähän tällainen pienempi. Tää on siis tällainen värikäs. Enintään tummansininen. Ja sitten on tällainen valkosininen musta. Joten ne varmaan tulee tähän. Sitten mulla on 2 eri riimunarua. Tällainen pinkkiletitys ja sitten tällainen karvanen pinkki, joten ne tulee aina tohon. Sitten tosta on sitten helppo ottaa. Sitten mulla on vielä ruusuke ja se menee tänne. Ja sit mulla on vielä hoitokassit, mihin mä aina laitan kaikkia tavaraa, jos mennään johonkin. Niin nää menee todellakin roikkumaan tuohon. Nyt se on järjestelty, joten toivottavasti te tykkäsitte videosta. Ja nähdään seuraavassa, moikka!